Päivää YouTube. Tänään siis minä pikkujuna, Mr. Crazy Washington, nyt se tulloo, perkele. Voi jumala! Paskan Maria. Mä just taisin, että hei tuolla on möppikin, se on aika jännä. Tää on se meidän edellisessä videossa hyvä paikka. Joo, missä se eikö tän miakka? Voi paska sua. Mä hävitä munat pyllystä. Sä puhut. Kaikki tästä tulee hirveen iso. Fucking. Anyway. Noniin. Oi ei toi ollut yhtään se. Tuolla iso. Tuolla on oikein iso. Iso Karoliina muhkealla pihvillä. What the fuck? What the fuck? Vittu kannaa tippua jostain. Hei, onks tää hirviöpuu? On se. Nyt tulee. Vedä vaan. Tästä tulee vittu vähän, kannata. Vittu! Ei jumalauta. Vittu jää vähän pukimaan. Ei se ottaa. What the? Ei täällä oo kappaleja. Oh so fucking. Kunnon jonnet. Kunnon kullijonne. Mitä vittua? Mitä vittua arvon neiti? Valkosipuli yrte, krembasyr. Ei vittu. Varsinaan mitä krauskiakaan ampui sillä tussarilla. Kato mitä tuolla. Mikä vittu? What the fuck man? Ei se on. What the man? Mikä toi? Let's go to check this out. Check this out, check. Joo, varmaan. Anyway. Mikä vittu se on? Ei näytä tää vittu. Ui, se on tämmönen kunnon kastele sieltä. Ei. Kunnon kastele, on sit vittu täys kelejä. Vittu tää hyppää 2 metriä tää jätkä. Turhaa sitä hei mä tän miakka. Pitäis saada vähän expaa, tiiäksä, et sais uusia enemmän lifea. Sinne jää meidän se työpäätöksen vitun musta paskaa tuolla tappaa. Sinne jäi working stable. No mutta eikö me teki vähän stikkejä? Ja ehkä seuraavissa videoissa kans pelataan vähän Slendermania kanssa näillä puhelimilla. Siinä on puhelinlaatu sitten. Peura heppa, mikä onkaan? Polla. Pollesetö! What the fuck, Hei, meillä on 14. Multivitamiini, multivoimistus. Kaikki on ihan perne. Mikä? Mikä röyteliksi? Se on keijukainen! Se on keijukainen! Uskaltaako tappaa? En. Elää kyllä sitä, se tappaa sut niin kepo, jos se pystyy tappaa leijoni. Mikä toi on? Tissieläin? Haistuuko? Juhu! Polle. Kikkeli. Ei. Jee, lätsästetäänkö? Mistä te miten tehdään satulla? Polle kikkeli, Tarttee nahkaa. Kikkeli. Kikkei. Polle kikkeli. Jumalou. Se on villitussa. Leipang pang, leipang pang. Mikä polle kikkei? Polle. Kik. Ai kik. Enkä kickmessengeri, tule tänne. Kickmess. Kikkeli. Sinä olet minut toinen. Ei mitään. Kikkeli. Taksi. Mä en halua annan sulle enää nimeä. Mennään potetaan. Jumalauta. Kikkeli 1, kikkeli. Tee kun on hevosvarvit silleen, että ratsumäki hyökkää. Tää on emoji! Kato! Sulla on armoret. Skelei. Oh shit. What the fuck, Nyt tuo lataa heti. Lock, Umod Pro. Lock.
Lagi, titing. Vittu koko kone kaatu. Koko kone kaatu. Koko. Ai jumala. Sori, että koko kone kaatui, niin me pysäyttää hetkeksi. Ottakaa hetki, kun mun kaveri nyt sählää tossa. Noin, kiitos.